On taas tullut se aika vuodesta, kun olen voittanut STP Top 10 kamalimmalla tekeleellä miesmuistiin, ja joudun siitä karmaisevana sanktiona kyhäämään itse oman listaukseni kuukauden parhaista videoeditoinnin varjoisan puolen tuotoksista. Tällä kertaa en rehellisesti sanottuna ole jaksanut seurata kuun aikana ilmestyneitä videoita juuri yhtään, ja tämän listan kokoaminen ylipäänsä olisi ollut tolkuttoman vaikea tehtävä, ellei vasta pidetty kännikollaasi olisi pelastanut tätäkin kuukautta monenmoisilla ja näköisillä tekeleillään. En siltikään voi olla kovin tyytyväinen tähän listaukseen, sillä olen laatinut tämän verrattain nopeasti, ja jatkuvasti tuntuu siltä, että joku video on kuitenkin väärällä sijalla. Päätin kuitenkin, etten aio stressata itseäni tämän enempää, sillä listahan on aina tekijänsä näköinen, ja tällä kertaa näytän aivan talvisessa hangessa tuntikausia viruneelta puliukolta. Virallisen top 10 videot ovat kutakuinkin siinä järjestyksessä, miten ne minua viellyttävät. Asiantuntemusta en voi kuitenkaan taata omaavani kylliksi, joten olen kutsunut tähän perusteluihin avuksi erään henkilön, joka on ollut voittamassa listaa lukemattomia kertoja. Hei, kertoisitko katsojille nimesi? Ismo Laitala. Anteeksi, kuinka? Laitala. Ismo Laitala. Ahaa, nyt ymmärsin. No, Ismo, eiköhän tehdä kaikki selväksi tästä videoskenestä vielä kiinnostuneille kolmelle henkilölle. Kunniamainintoja annan tällä kertaa kaksi kappaletta. Ensimmäinen kunniamaininta menee videolle, joka omaperäisyydessään rikkoo rajoja. En ole varma, mitä nämä rajat tarkkaan ottaen ovat, mutta olen vakuuttunut siitä, että jotain rajoja tässä on rikottu. Osaisitko, Ismo, sanoa esimerkin yhdestä rajasta? Ainahan tuu parempi vaihtoehto kuin perse reikä. Aivan, totta. On se hyvä, että meillä on täällä alan ammattilainen paikan päällä. Hiljaa! Moika! Onpas hyvä! Heppiä heiluttaa! Hei, anteeks! Tapaan sun! Ai hemmäti! Apua! Toinen kunniamaininta menee videolle, jonka hyvin pitkään halusin sisällyttää varsinaiselle listalle, mutta jonka totesin lopulta olevan sen verran omassa luokassaan, että reiluuden nimissä on syytä olla vertailematta tätä videota muihin kuun aikana ilmestyneisiin teoksiin. Sen verran voisi kuitenkin sanallisesti ylistää tätä videota, että tämä on mielestäni paras yhteisvideo, jonka olen koskaan nähnyt. Alusta loppuun asti sellaista tykitystä, että ihan hirvittää. Tai oikeastaan naurattaa. Herra Laitala, mitä te sanotte? Ihmislihaa! Tuo on itse asiassa hyvä pointti. Kas kun ei tullut mieleen. No, minähän en tässä olekaan se ekspertti. Seuraavaksi siirtykäämme itse top 10 pariin. 10. sijan video on yhdistelmä unettavia pätkiä, joita katsellessa tekee mieli mennä tekemään elämällään jotain merkityksellisempää, mutta tätä tasapainottamassa on joukko sinne tänne ripoteltuja huumorin kultakimpaleita, jotka lopulta siivittävät tämän teoksen listasijalle asti. Itse videon tekijä on sietämätön taliaivo, jonka laittamisesta listalle saan ainakin syövän, aidsin, ruton mätäpaiseineen ja big rigseineen sekä sanoin kuvaamattoman määrän pahaa mieltä. Mutta eihän näitä listoja ennenkään ole laadittu puuppaajien pärstäkertoimien perusteella. Eihän, Ismo. Ei, missään tapauksessa. Nimenomaan. Kiitos vahvistuksesta. Miten mä muka pääsen tonne ylös keräämään kaakkaa? Homo! Joten joko laskeudun keittiön päälle, tai räjähdän keittiön päälle. Aivan! Kemia on kemia! Huomio miehet tässä saatana! 9. sijalla on tekijä, jonka useampi vuotisiin inaktivoitumisiin voin helposti samastua. Hänen evoluutionsa alkuvuosien oikeita vitsejä ja simppeliä efektiraiskausta sisältävästä tavarasta nykyiseen postmodernia huumoria ylistävään tuotantoon on ollut varsin mielenkiintoista seurattavaa.
Tässä videossa ei suinkaan ole mitään vikaa. Se on ihan ok. Erityisen mieleenpainuva se ei ole, mutta kyllä tämän muutaman kerran hymähtäen katsoo ja toivoo lisääkin. Ja Ismo, sinun mielipiteesi. Homoille, kuule täällä ihan rauhassa vaikka puutikku perseessä. Voihan sen noinkin ajatella. Warning. I already made Sword Knight. Oikka! Kahdeksas sija tällä listalla kuuluu tekijälle, johon voi aina luottaa. Vähintään jokaisessa kännikollaasissa tältä tekijältä ilmestyy video, joka viihdyttää vaikka väkisin. Väkinäisyyttä ei onneksi tässä videossa ilmene, vaan video soljuu eteenpäin kuin puhtaan audiovisuaalisen puron kuuluukin. Mutta Ismo, sinulle minulla on nyt hieman vakavaa asiaa. Mielestäni asiantuntevuutesi on päässyt hieman rakoilemaan tämän listan osalta, joten tästä eteenpäin kysyn sinulta ainoastaan arvosanan, jonka haluaisit antaa kullekin videolle. Ehkä tämä on paras ratkaisu kaikille osapuolille, joten minkä arvosanan antaisit tälle videolle? Näkki. Hyväksytään. Seitsemänneltä sijalta löytyy video, jossa on vallan mainio alku, mutta joka hieman ymmärrettävistäkin syistä lopahtaa pidemmälle mentäessä. Tekijä kuitenkin tietää, mitä tekee, ja eihän tämän herran puupeista yksinkertaisesti voi olla pitämättä. Sen verran lahjakkaasta taiteilijasta on kyse. Tällä kertaa vaivan näkö riitti 7 sijaan. Ismo, mitäs sanot? Voisitko sinä olla puuttumatta tätä? Nice. I'll have these barbarians kissing me. Ai, ai, ai. Today for Mousetrap Monday, I'm excited to show you one of the rats. Kiitos tuhannesta kakaista. Pyramidi on muinaisen kansojen rakennus. Egyptiläisillä ei ollut pyöriä. Kuudes sija ei ole saavutus eikä mikään seuraavan videon tekijälle, mutta on mukava nähdä, että pitkien ja tarkkaan harkittujen massatuotosten mestari hallitsee myös nopean ja hutiloidun tekemisen jalon taidon. Ja ajatelkaa nyt, se on kännissä! Ismo, miten on tämän videon laita? Vittu. Olen nähnyt kaikenlaista pelirintamalla, mutta tämä vie voiton. Stellansin valikoimissa löytyy hyvän tuulen tee. Olen nähnyt ripuli. Viides sija tuo poikkeuksen kaavaan, mitä tähän listaan tulee. Tätä videota katsellessa todellakin tuli vanhat hyvät ajat mieleen ja nimenomaan positiivisella tavalla. Erityistä kiitosta on pakko antaa sanamiksauksen tasosta ja siitä, ettei se keskity kirosanoihin. Joskus kliseitä on mahdoton välttää ja tässäkin tapauksessa yksinkertainen vain on niin kaunista. Vai mitä, Isma? Niin kuin sinäkin. Yhdysvalloissa on paikka, jossa voi tuntea olevansa pilvessä. Se on kuin tarunhohteinen sesmaa, jossa järksilämpäjä on vain metsä. Savua ilman savua sas. Neljännen sijan videon tekijästä on pakko mainita se, että hänen koko ulosantinsa spontaanius on niin uskomattomalla huumoriarvoilla varustettu, että olen väkisinkin hieman puolueellinen hänen tuotantoaan arvioidessani. Tämän videon hauskuus ei varmasti kaikille avaudu, enkä lähde kieltämään mielipiteitä siitä, että tämä video ei ansaitsisi näin korkeaa listasijoitusta, mutta minua tämä video on huvittanut suuresti ja huvittaa edelleen.
Ja niin huvittaa kyllä ihan kaikki muukin, mitä tämä kyseinen huumoriveikko saa aikaan. Ismo, annahan palaa oikein kunnolla napsuva arvosana. Mikä se on se salaisuus, millä noita kokemus saa? Joo, ja pohjasuunnitelma koko lihapiivi. Kiinni. Kun mitä tässä oikeesti onkaan. Ja keittiöitä, kun mitä tässä oikeesti onkaan. Ja keittiöitä. Ja valkoviore. Ja halvemmaksi tuli se. Entäs putklutse? Pronssimitali tällä listalla ripustetaan hyvin viime vuosina kunnostautuneen tekijän kaulaan. Vaikka STP on tunnetusti kuollut, tämä herra on jaksanut jokseenkin aktiivisesti tuottaa videomateriaalia meidän kaikkien iloksemme aina tähän päivään saakka. Enkä toki toivo, että asia jatkossa muuttuisi ainakaan huonompaan suuntaan. Tämä video sisältää hauskoja vitsejä, näyttäviä efektejä ja korvia hyväileviä ääniä. Mitäpä muuta sitä voisi puupilta toivoa? Hei, tämähän menee nyt ihan anarkiaksi. Ismo. Puheenvuoron saat sitten, kun sinua puhutellaan. Anteeksi. Anteeksi, pyyntö hyväksytty. Tekopyhä, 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 tekopyhä. Osaanko minä lentää? En tiedä. En tiedä. Hopeasian tekijästä voisi sanoa paljon samoja asioita kuin edellisenkin sian tekijästä. Sinänsä tämä ei ole mikään ihme, ovathan he hyvää pataa keskenäänkin. Tässä kyseisessä videossa on kuitenkin tehty kutakuinkin kaikki asiat vielä hieman paremmin kuin edellä, ja tällainen tyyli sattuu miellyttämään omaa harjaantunutta silmääni mitä suurimmissa määrin. Ykkössija oli eittämättä hyvin lähellä tämän videon osalta, mutta tällä kertaa osat kääntyivät näin päin. Mitäs sanot, Ismo? Nyt me voitais katsoa semmosia, mitä ne on, se, mitä sivuja Ken. Don't worry. Facebook lets you start. This is. Kultaa pääsee siis tällä kertaa vuolemaan varsin mielenkiintoinen hevo. Hänen rakettimainen nousunsa STP-tähtitaivaan huipulle on tullut hienoisena yllätyksenä, mutta onhan se vallan mukavaa nähdä, että hieman uudempienkin tekijöiden joukosta on lähdetty kulkemaan niitä omia polkuja, joiden varrella on selkeästi löydetty ne omat vahvuudet, joita on lähdetty työstämään ja täydellistämään. Tämä video on tällä kertaa ykkössijalla, sillä sen vitsit uppoavat omaan huumorin tajuuni kuin veitsi sulaan voihin. Rakastan tällaista tyyliä ja suosittelen samaa muillekin. Miten, Ismo, sinä suhtaudut tähän? Rakkaudella. Anyway, that's how I lost my virginity. No! Most stands is voltage. But I'm fairly certain you're